Moi, mä oon Ville Paytraililtä. Morjesta, mun nimi on Riku. Tekoäly, markkinointiautomaatio, virtuaalitodellisuus ja lisätty todellisuus. Milleniaalit ovat ensimmäistä kertaa ostopäättäjiä ja mobile onlyn rinnalle on tullut myös ryhmä video only. Näistä ja muista trendeistä kertovat huippuluokan asiantuntijat Leevi Parsama, Pasi Pietarinen, Lasse Mitronen, Jaakko Kankaanpää, Maria Rajakallio ja Kari Melender. Lue raportti ja tiedät, mihin sinun kannattaa panostaa verkkoliiketoiminnassasi 2018.